Juhani Pikkarainen, onnittelut tässä vaiheessa uudesta jatkosopimuksesta, mikä on fiilis? Kiitos, kiitos. Oikein hyvä, että tämä koko vuosi on ollut joukkueelle ja meille suht positiivinen, niin tästä on hyvä lähteä sitten rakentamaan ensi vuoteen vielä, kun klaarataan tämä homma loppuun asti. Thank you. I feel very, very honored to be offered this plus two. Miten tämä kausi on omasta henkilökohtaisesti nyt mennyt? Pääsääntöisesti oikein positiivisesti. Et pysynyt suht hyvin kasassa, mikä oli varmaan ensimmäinen tavoite heti alkukaudesta, että semmoisen kondiksen, että pystyy pelaamaan 90 viikossa toiseen, ja se on pääsääntöisesti onnistunut ja pelit sujunut omalta osalta suht tasaisesti ja hyvällä tasolla. Ja ehkä se, niin, ehkä se kertoo sekin, että Vepsu halusi sitä option käyttää ja ensi vuoden vielä mua täällä katsella, niin oikein hyvin. The season has been very, very good. I say very good for me because it has been a learning process for me, yeah. But a bit difficult because it's my first time. So at least I'm trying to cope. Ei puhuta ensi vuodesta ehkä sen enempää, koska meillä on vielä tärkeä loppukausi tässä menossa. Joo, totta kai. Kaikki varmaan tietää, mistä tässä pelataan, että viimeinen kuukausi ei ehkä ole ollut tuloksen suhteen meidän parasta ja nyt ollaan semmoisessa asemassa, että jokainen peli on tosi tärkeä, mutta kyllä me tosi hyvistä lähtökohdista lähdetään kuitenkin tuohon loppusarjaan ja niin kuin aika varmoja olla, että klaarataan toi loppuun asti sitten, ensi vuonna pelataan Veikkausliigaa. I'll see, I have to work, still work hard to keep the team in the Veikkausliigaa.